Kuinka hyviä näkymiä tänään on ollut? No tänään on ollut yllättävän heikko muutto, mutta silti lajimäärä on ihan kohtuullinen. Siihen voi olla tyytyväinen. Olisi isompikin, jos, jos lintuja muuttaisi enemmän ja useampia lajeja. Sähän on ollut hyvä ja näkyvyys on ollut koko ajan hyvä aamusta lähtien. Linnut näkyy pitkältä. Mistä asti täällä on oltu lintutornissa tänään? Viidestä asti on oltu paikalla ja vielä tässä muutama tunti jatkuu. Minkälainen evästys ja vaatetus pitää olla, että täällä pärjää? No nyt on aika tuulista ja viileitä ollut, että kyllä mullakin on niin toppavaatteet, toppahousut ja sillä tavalla, ja silti on tuntunut vähän viileiltä välillä. Mutta eväät on tärkeitä meillä tässä Bird Suomen joukkueessa on perinteisesti oikein hyvät evät. Niin, että Sallalla on tullut nyt varmaan tuommoinen parikymmentä havaintoa tähän kirjaan nyt tässä niin viikon aikana, mutta huomenna mennään, jos ehditään, niin finno-lahdelle niin sieltä saadaan aivan varmasti kaikkea liajukanaa ja nokikanaa ja vaikka mitä vesilintuja. Mikälainen taistelutahto täällä tornissa on ollut? Ei voisi parempi olla. Tämä on aivan mahtava, mahtava fiilinki. Oletteko viidestä asti aamusta ollut kyllä, täällä? Kyllä, olin täällä puoli viisi jo. Että vähän förskottia piti ottaa. Minkälaisia on osunut omalle kohdalle tuloksia? No, nyt on sillä tavalla, että mä löysin nämä kaikkein harvinaisimmat täältä, eli harakan ja pulun. <tuhun> <tuhun> Kyllähän tästä näitä, näitä sorsia saa ja joutsenia, mutta Harakka ja pulu, se on taitolaji täällä. No ainahan se pitää olla se varma tietäjä, joka sanoo sen viimeisen sanan siinä sitten. että Ja kaksi täytyy tunnistaa, että niinku otetaan hyväksytyksi. Onko teille asunut tässä oikeita havaintoja, jotka on sitten varmistuneita? No kyllä, montakin. Esimerkiksi tuo, mitä Pertti <coughs> mainitsi ilmapalloksi, niin itse asiassa kyllä siinä ensin nähtiin merikotka. Ainakin iso kotka ja, ja tuolla äsken tunnistettiin pensastaasku hyvin kaukaa, melkein mitä tuosta tulee matkaa, puoli kilometriä vähintään. Niin.